Tälle on hyvä nimi eteenpäin, Forward. Tämä uusin USA-puolue. Toivon mukaan se menee ja vie eteenpäin ihmisten hyvinvointia ja tasa-arvoa USA:ssa ja koko maailmassa, jos aikanaan ovat päättävissä elimissä. Minäkin hyvin usein kirjoitan ja sanon eteenpäin. Se on helppo sanoa, että joka asian jälkeen voi vain kulkea eteenpäin, eikä jäädä mätänemään siihen juttuun, joka on tapahtunut. Mutta hetken sen sekunnin partaveitsi mietti. Periaatteessa siinäkin on kyllä iso mutta, tässä kulje aina eteenpäin. On asioita, joiden jälkeen on lähes mahdotonta kulkea eteenpäin. Esimerkiksi kaikkein läheisimmän, rakkaimman ihmisen kuolema. Pitääkö senkin jälkeen kulkea vain eteenpäin?